Suvi tässä moi. Mä ajattelin kertoa lyhyesti siitä, kuinka mun oma polku ja taival alkoi yrittäjänä, nimenomaan hyvinvointialalla. Mistä kaikki lähti, minkälaisia erilaisia haasteita mä oon kohdannut matkan varrella, kuinka mä oon selvinnyt niistä itse eteenpäin ja kuinka mä voisin auttaa sua tekemään saman. Vuoden 2007-2008 vaihteessa mun elämässä alkoi tapahtua melkoisia mullistuksia. Monia isoja menetyksiä ja kriisejä kasaantui muutaman vuoden sisälle. Sen seurauksena mä aloin lukea valtavasti kirjallisuutta liittyen itsensä kehittämiseen, mielenhallintaan, paranemiseen, luontaishoitoihin, erilaisiin energioihin ja valmentamiseen. Vuoden 2008 alussa mä päädyin Elämäntaidon valmennusakatemian kurssille ja valmistuin vuoden kuluttua elämäntaidon valmentajaksi. Siinä samalla mä suoritin NLP-opintoja ja valmistuin myös NLP-valmentajaksi Yhdysvalloista. Niihin aikoihin, kun mä aloitin opintoni, mä olin edelleen niin sanotusti normaalissa päivätyössä. Mutta se alkoi tuntua yhä epätyydyttävämmältä ja mä huomasin aika pian, että mä istuin joka päivä töissä haaveillen toisenlaisesta urasta, tehden jotain sellaista, mikä olisi todella merkityksellistä mulle ja niille ihmisille, joita mä halusin auttaa. Siinä meni jonkin aikaa ennen kuin mulle kirkastui se, että mitä se on, missä mä oon hyvä ja mikä on mun innostuksen lähde ja kuinka tämä kaikki nivoutuisi jotenkin semmoiseksi kokonaisuudeksi, että mä voin ansaita sillä leipäni. Alkutaival ei ollut ihan helppo. Mä muistan, kuinka mä tutisten vein yrityksen rekisteröintipaperit patentti- ja rekisterihallitukseen. Kokemus Espoon uusyrityskeskuksessa, missä mä olin hakemassa starttirahaa, oli kaikkea muuta kuin kannustava. Mua vastapäätä istui varsin herttainen 60-vuotias mies, mutta tämä mies ei ollut itse koskaan toiminut yrittäjänä muutamaa kuukautta pidempään, vaan oli mennyt sisukaulaan ja hän oli päättänyt palata toisen palvelukseen. Hän ei myöskään tiennyt yhtään siitä alasta, mille mä olin ryhtymässä. Hän ei ollut koskaan kuullutkaan NLP:stä tai valmennuksesta, elämäntaidon valmennuksesta. Kesti jonkun aikaa, että mä sain taas itsetuntoni rippeet koottua sen tapaamisen jälkeen, mutta prosessi eteni ja mulle myönnettiin starttiraha. Siinä yrittäjyyden alkutaipaleella mä tein aika paljon ratkaisuja sen pohjalta, että mikä oli turvallista, mikä toisi mulle taatusti tuloja ja mikä on niin sanotusti järkevää. Ja mä sain aika pian huomata, että tämä ratkaisu meni aivan päin honkia. Eli kun mä tein sellaisia juttuja, jotka ei aidosti mua innostanut, vaan jotka toi mulle tavallaan turvallisuuden tunnetta ja mä ajattelen, että okei, tässä on turvallinen elanto, mä teen jotain sellaista, mikä on yleisesti hyväksyttyä ja vaikutan täysin järkiseltä, niin mulla lopputulemana oli se, että mulla ei ollut kuin yksi asiakas siinä ehkä ensimmäisen 4 kuukauden aikana. Mä olin äärettömän stressaantunut. Kaikki yhteistyökuviot, mihin mä ryhdyin, meni mönkään. Siinä vaiheessa mä onneksi tajusin, että mun kannattaa hankkia ulkopuolista apua. Ja niillä vähäisillä varoilla, mitä mulla oli käytössä, niin mä palkkasin itselleni henkilökohtaisen valmentajan. Ja tämä ihminen fiksusti huomasi, että se mitä mä todella halusin tehdä on toimia energiahoitajana, parantajana, auttaa ihmisiä pääsemään rajoittavista uskomuksistaan, auttaa ihmisiä toipumaan erilaisista sairauksista. Mä olin opiskellut sellaista energiahoitomenetelmää kuin Theta Healing ja päätin lähteä rohkeasti sille polulle. Siinä ei ollut tavallaan mitään järkeä. Mua pelotti ihan suunnattomasti, että saanko mä hullun leiman otsaani, jos mä tuun niin sanotusti julkisesti kaapista ulos parantajana, tehden jotain sellaista, mistä suurin osa ihmistä ei ymmärrä yhtään mitään. Mutta se, mitä siitä seurasi, oli, että mulle alkoi tulvia puheluita, yhteydenottoja. Mä rupesin saamaan asiakkaita, mä sain lehtijuttuja, artikkeleja, mä aloin pitää kursseja. Ja kuinka ollakaan, vaikka mulle oli sanottu, että Suomessa ei voi elättää itseään tekemällä energiahoitoja, niin nyt mä oon 2 vuotta elättänyt itseni puhtaasti sillä, että mä opetan Theta Healingia ja teen sitä myös yksityisasiakkaille, teen hoitoja, teen valmennusta, mentorointia
Ja siitä, että mä päätin keskittyä siihen mun ydinosaamiseen, siihen mistä mä oon aidosti innostunut, seurasi se, että kaikenlaisia ovia alkoi avautua. Mä sain mahdollisuuksia. Esimerkiksi tänä päivänä Suomen yksi suurimpiin hotelliketjuihin kuuluva Restel, joka omistaa lukuisia hotelleja ympäri Suomen maata, toimii yhteistyössä minun kanssani ja minä heidän kanssaan, tarjoten omalle asiakasryhmälleen mun valmennuspalveluja ympäri Suomen maata. Olen saanut todeta tehneeni aika paljon virheitä yrittäjyyden alkutaipaleella ja sen jälkeenkin. Ja tämä niin sanottu kantapää-yliopisto, niin kuin yksi tuttavani totesi, on ihan hyvä elämänkoulu. Mutta joskus on hyvä olla fiksu ja oikaista siitä vähän suorempaa polkua kohti sitä, mitä haluaa. Eli hyödyntää toisten kokemusta, ymmärrystä, asiantuntemusta ja sitä kautta lyhentää sitä omaa oppimiskäyräänsä ja vähentää niitä virheitä, jotka turhaan aiheuttaa stressiä, joskus suoranaista epätoivon tunnetta. Eli se, mitä mä sulle haluan tarjota, on mentorointipalvelut nimenomaan yrittäjyydessä, että sun on helpompi saada asiakkaita, luoda fiksut nettisivut, markkinoida itseäsi. Yksi mikä mun omista ongelmista oli se, että mä näin markkinoinnin ja itse omien palveluideni myymisen jonain aivan hirvittävänä asiana. Se, että mä en kirjaimellisesti pystynyt tarttumaan puhelimeen ja tarjoamaan omia palveluitani, oli ihan valtaisa este. Ja juuri tällaisten esteiden purkamiseen mulla on tarjota työkalut, kuinka päästä semmosista peloista, rajoittavista uskomuksista ja itseluottamuksen puutteesta eteenpäin, toimia fiksusti ja helpottaa omaa matkaansa kohti niitä omia unelmia. Kolme äärimmäisen hyväksi havaitsemaani vinkkiä, jotka voin antaa sulle tässä heti ja nyt, on 1. Aloita ennen kuin oot valmis. Sä et tule koskaan olemaan täydellisen valmis, joten tee parhaas sillä, mitä sulla nyt on, ja anna itsellesi lupa kasvaa ja kehittyä matkan varrella. 2. Tee se, mikä sua pelottaa. Koska kun sä menet oman mukavuusalueesi ulkopuolelle, niin se on se, missä todellinen kasvu ja kehitys tapahtuu. Sä tulet aina harmittelemaan asioita, jotka jäi tekemättä, jos sä annat pelkojen estää itseäsi. On olemassa tervettä pelkoa ja suurin osa pelosta kuitenkin on niin sanottua irrationaalista pelkoa. Ja niistä pääsee monesti tekemällä just sen, mikä pelottaa. 3. hyvä vinkki, jonka voin antaa sulle, on se, että keskity palveluun, keskity palvelemaan asiakastasi. Unohda itsesi, unohda oman arvontunnon ja muut vastaavat ongelmat, pelot siitä, että ootko sä riittävän hyvä, ja keskity siihen sun asiakkaaseen. Keskity auttamaan häntä parhaalla mahdollisella tavalla. Sillä tavalla sä asetut ikään kuin itsesi ulkopuolelle ja helpotat omia suorituspaineita huomattavasti. Eli aloita näistä. Eli jos sä haluat lukea aiheesta lisää, niin mene mun nettisivuille www.suvibovelan.com ja tavataan siellä. Ja kun sä tulet käymään mun nettisivuilla, eli www.suvibovelan.com, niin muista jättää yhteystietosi. Ja jättämällä yhteystiedot sä saat ilmaisen hyvinvointia edistävän meditaation itsellesi heti kättelyssä. Ja joka kuukausi sun sähköpostiin tipahtaa uutiskirje, jossa on käyttökelpoisia vinkkejä sun oman hyvinvoinnin edistämiseksi. Kiitos sulle. Moi moi! Ja ihan hyvä yliopisto, mutta joskus plaa. Noniin. Ja kokemus Espoon uusi yritys. Mikä se on? Jostain pitää ottaa uusiksi. Uusyrityskeskus. Onko se uusyrityskeskus? On. Joo. Mitä? Jatkat sä vaan kuvaamista? Joo, no, voiko sen pätkästä tosta? Joo. Okei. Samaten kokemus Espoon uusi yritys. Voi ei, toi kuuluu varmaan sen. Oliko se ihan pöljä?